som vi kan göra. Ready? Fight! 9-9-9. Mä en kattonut muuta kuin summaatseja sille, mä en kattonut Kristiini sille sivusilmällä. Sillä oli kans muutama yhden pisteen. Siis mä oon jatkossa niin selkeästi. Joo, sille ei mitään. Mut sen pitäis voittaa puhua. Sen pitäis voittaa puhua. Jos teillä molemmilla on niin ei ole tappaa mitään muuta. Ja sit se selkeä muuta. That's 3 points. Blue 3 points. Fight!